VRT Finland on 2010 vuonna kahden rakenneinsinöörin toimesta perustama yritys, joka on erikoistunut vedenalaisten rakenteiden kartoittamiseen ja tutkimiseen itse asiassa kaikuluotaustekniikalla. Keskeisiä kohteita on satamat, sillat, isot voimalaitokset, padot ja niihin liittyvät vesirakenteet. Erinomaisuus ja menestystekijä perustuu osaltaan suomalaiseen hulluuteen ja innovaatioon siinä, että on todettu ongelma, jota muut ei ole aikaisemmin pystynyt ratkaisemaan tai ei ole ollut ratkaisu, joka ei ollut tyydyttävä, ja kehitetty siihen teknologia, joka perustuu kaikuluotaamiseen ja kaikuluotaamisen äänen kääntämiseksi kuvaksi, joka on hyvin poikkeuksellista, kun puhutaan vedenalaista rakenteista. Suurimmat markkinat on siitä mielenkiintoinen asia, että kaikki maailman suuret kaupungit on vesistöjen äärellä. Että meidän markkinat on joka paikassa, missä on vesistöihin liittyvää rakentamista. Mutta jotta me pystytään fiksusti ja askel kerralla kasvamaan hallitusti, niin kyllä me ensimmäisenä valloitetaan toi Eurooppa. Ja sen jälkeen ruvetaan harkitsemaan, että mikäli niin kuin rahkeet riittää, niin joko Aasia, Australia tai Amerikan Yhdysvallat on sitten seuraavana kohteena. Kasvu Openilla ja Finveralla on ollut todella suuri merkitys VRT:n kehittymisen ja kasvamisen ja kansainvälistymisen osalta. Koko tapahtuma viime keväänä nosti meidät ihan kokonaan uudelle tasolle ja mahdollisti tietysti sitten sen, että kun ollaan näyteikkunassa, niin pystytään verkostoitumaan ja saadaan uusia yhteistyökumppaneita meille ja meidän asiakkaat on enemmän tietoisia VRT-menetelmistä. Ja tietysti se, että Kasvu Openissa tavattiin paljon businessalan ammattilaisia ja me ollaan tämmöisiä insinöörejä ja kehittäjiä ja näin poispäin, niin se oli yksi hyvä etu meille, että saatiin niin kuin lisää tukea ja voimavaroja tähän bisneksen tekemiseen.